Sitä on joululahjoja. Ja ennen mä pääsen Sotalin omissaan eli Annin etsimään lahjan, joten nyt annan kameran hänelle. Haluan isoimman paketin. Tuolla on jo joku paketti, mutta se ei ole kohe iso, joten mä en ota sitä todellakaan. Tuolla on paketti, otan sen. Hihihi. Hihihi. Mä sain ekana paketin. Hihi. Saat avata sen nyt. Ai saan. No, mäpä avaan sen. Joko tämä juotua? Menkää roskat pois. Niin ja. Eka paketti on löydetty ja sitten on Teemun vuoro mennä hakemaan pakettiaan. Hän menee nyt hakemaan sitä pakettiaan. Ja kärille reissu. Sin vaan ihan käden murtumalla, mutta päästään tosiaan Teemun nyt hakemaan omaa lahjaansa. Tämmöstä mun lahjaa. On heti joku paketti. Mä löysin jo paketin. Tuo avata sen. Sitten. Tässä on oiva. Tää on pinkki. Mähän menen tähän heti istumaan. Sieltä tuli hyvä lahja kuulemma. Joten me voidaan päästä nyt vaikka tuosta Emma hakemaan omaa lahjaansa. Mulla on semmoinen vinkki, että sun lahja on semmoinen pinkki tai punertava. Että sulla on semmoinen tietty lahja, kun sun vanhemmat haluaisi sulle just sen lahjan. Ei, mä lähden tästä sitten jo hakemaan. Tuolla on joku pinkki lahja. Se mulle. No, niin minä olisikin sanonut, että se on pinkki. Mä löysin jo lahjan. Joo, mä voin avata sen. Okei, avaa sit. Mitäköhän täällä mahtaa olla? Avaan sen heti. On siko söpö. Ihana. Tai silkki. Nyt on sitten vaikka Linnaan vuoromen hakemaan oman lahjansa. Ja Linna, mäkin annan sulle semmosen neuvon. Mun paketti on myös semmonen pinkki. Ei kun en mä kerkaa sitä vihjettä. Tossa on paketti. Mut Jimri sanoisi, että se on pinkki tai joku semmonen, mutta toihan on ruskea. Ehkä mä etsisin lisää. Jättipaketti. Katsotaan, olisiko tuolla autossa tai trailerissa. Tuolla on jotain 50. No ehkä on mun. Entä tuolla trailerissa? Siellä on joku paketti. On vielä pinkki. Mä löysin jo paketin. Löydin just oikein. Avataan se. Täällä on se koira. Oota. Ja sä meni niitä sinne paikalle. No. Nois. Sit voi mennä. Nyt käydään vessassa. Niin jo. Meidän eka kattoo tuolla tallista. Ei näy täällä ainakaan. Eikä piha tossakaan. Mut sitten tuolla on noi tallin ovet. Mä avaan ne ja katon mitä se paljastaa. Täällähän on 2 lahjaa. Tuolla olisi ollut kans joku toinen paketti. Se olisi ollut vähän isompi. Mut mä otan nyt tän. Ja nyt mä avaan tän kivoin osuus. Jotain pannukakulta.
Se on pannukakku, mutta ainakin saa ruokaa. Ennen ratsu. Grisella. Milla. Näköjään Roni tuli tosta ohi. Mä otan nyt tämän paketin, mitä kaikki on kattonut. Sitten avataan, eli mun lempikostaus. Täällä on varusteet. Niin, täällä oli varusteet. Ne on hienot varusteet. Ja sä et ne eti, vaan sun ne meen hakee. Ja onko iso? Apua. Varmaan aika kauan kun mä avaan täällä, niin tehdäänpäs näin. Esimerkiksi vähän tänne. Sitten mä painan tossa nyt. No, telkkari. Mä sain telkkariin. Se pelaa sun vuoro. Moi, ne sanoi, että täällä on 50, niin mä haken niin. Täällä on 50. Apua, ne jäi tuohon kiinni. Ne rahat kuitenkin. Ei ollut pakettia, mutta mulla oli rahaa, tai no mä ainakin löysin rahaa. 100 €. No oli tarvittu just sulle. Mäkin. Mä olin just sanomassa sun nimeä, joten sä olisit saanut mennä. Juu, mene vaan. Mä vielä löydän sun paketti. Mähän sanoin, että mä löydän sun paketti. Tässä on mun paketti. Mitä on? Tämmönen kiva koriste. Ja. Sä katsoit videon ja me nähdään seuraavan videon parissa. Otas nyt hetkinen, eikö mulle ollut yhtään lahjaa? Joo. No, sä voit mennä etsislahjas. Tai mä voin mennä hakea sen sulle. Koska kaikki muut sai lahjana. Tai no, juu. Se on lahjas. Mistä lahjaa tarvii? Sä saat sen. Oikeestiko? Joo. No, mä vaan sitten. Ihana omppuja. Jos et videon ja me nähdään seuraavan videossa parissa. Moikka!